Moi. Tiedätkö mikä on Ikea-efekti? Se on se, kun mikä tahansa paska tuntuu itsestä arvokkaammalta kuin se todellisuudessa on, siksi että sen on tehnyt itse. Eli Ikean heikkolaatuinen kaluste tuntuu itsestä hieman arvokkaammalta siksi, että sen on itse omin kätösin kasannut. Ikea-efekti muut kuitenkin näkee siinä sinun kokoamassasi huonekalussa vain suhteellisen heikkolaatuisen ja halvan tuotteen. Sama pätee firmasi itse tehtyihin, vaikka videoihin. Videon tekeminen itse on äärimmäisen hauskaa ja keskinkertaiseen lopputulokseen pääsee melko helposti. Ja kaiken voi sitten kuitata sanomalla, että aika hyvä itse tehdyksi vai mitä? mutta ne asiakkaat ja se tuntematon markkina ja ne muut kaikki ulkopuoliset vertaa sitä sinun tekellettäsi kaikkeen siihen, mitä he näkevät maailman mediatulvassa. Heiltä et saa pisteen pistettä siitä, että olet tehnyt itse. Heidän silmissään se sun tuotoksesi asettuu täsmälleen sille kuuluvaan lokeroon, mikä ikinä se sitten onkin. Sinun oma käsityksesi itse tehdyn lopputuloksen arvosta on aina vahvasti Ikea-efektin värittä. Markkinamielipide samasta tuotoksesta sen sijaan on ainoa totuus, jolla on merkitystä. Pohdihan tätä, kun seuraavan kerran olet ryhtymässä tekemään jotakin itse. Kiitos.